Appelgren. Aloitus voittoon. Taimi on viivassa. Ohittaa siinä Siikin laidasta. Tulee vielä Patrik Virrankin ohi ja pelaa paikan Appelgrenille. Appelgren uudestaan viivaa. Nyt on tulossa ottelun ensimmäinen rangaistus, mutta sitä ei laiteta täytäntöön. Kiekko maaliin. Siellä on sitten menettänyt jo tilanteessa Taimi kypäränkin. Ja nyt katsotaan tämä uudestaan, mitä siinä nimittäin tapahtuu. Anssi Salonen pistää miestä boksiin. Ja sieltä taitaa lähteä myöskin Taimi, koska pelaa tuossa tilanteessa ilman kypärää tuon tilanteen loppuun asti. Tässä näin. Taimi on mies, joka pistää siitä siirretty rangaistuksen aikana kiekon maaliin ilman kypärää. Luonnollisestikaan tätä ei hyväksytä. Ja siitä tulee myös Tommi Taimille 2 minuutin rangaistus. Tässä näin. Taimi pelaa ilman kypärää, osallistuu peliin. Ja näin se sitten. Näin se homma on sitten.